Moikka kaikki katsojat, olen just lataamassa Forza Horizonia. Niin kattokaa, mitä tässä, kuinka paljon mä sain paketteja. Eikä mennä kuin suoran videon pariin. Moikka! Eli Forza Horizonilla on sen lisäpaketteja, mitä mä sain. Eli Forza Horizon 4, Forza Horizon 4, Mitsubishi tommonen Mitsubishi ja sitten tämmönen Ford Mustang, Vippi, Honda Civic Coupe, Barrett jakson autopaketti. Sitten mä sain Cadillac Eldorado. Sitten mä sain vähän Vauxhall Insignia, Ford Triumphi. Sitten mä sain vähän Honeycad Ford Escort, Group A. Sitten mä sain vähän Morgan Aero GT. Sitten mä sain Mercedes-Benz SSK. Sitten mä sain Ferrari FXX. Sitten mä sain Ford Ranger. Sitten mä sain vähän Alfa Romeo. Sitten mä sain vähän Mazda. Sitten mä sain vähän Nissani. Ja vähän Honda taas, vähän GTtä siitä. Can-Amanin Maverick Turbo R ja Chevrolet Liberty Design Drift Truck. Sitten mä sain vähän autopakettia. Sitten mä sain vähän Opel Kadettia. Sitten mä sain vähän Porsche Dakaria. Tämmönen. Tää on vaan joku Speed Champions. Mä sain Forza Horizon 4 Fortune Island. Forza Horizon 4 2018 TVR Griftits. Sitten mä sain vähän Aston Martinia. Sitten mä sain vähän Koenigsegg Ageraa. Tää on muuten ihan vitsi hyvä varmaan. Mut Lamborghini Aramaa vähän. Mä sain tervetulias paketti. Missä kaikkea hyvää. Jaguar C-Type. BMW 8 Roadster. Ja Porsche 911 Carrera S. Forza Horizon 4 ja Porsche. Sitten mä sain Triumphi. Sitten sain Ford Liberty Mustangia. Sitten mä sain Vauxhallia. Sitten mä sain Lamborghini Gallardo. Chevrolet Camaro, Hillman, IMP, MG, TAE, Midget, Honda. Taas Honda. Vähän. Sitten Honda. Volkswagen. Best of Bond autopaketti. McLaren Supersport Spider. Tuommoista. Kaikkea Porsche, Chevrolet, Honeycani, Ferrari. Siinä oli kaikki. Ja moikka. Muistakaa tilata kanava tuosta alhaalta.